tuli ylivoimalla, että sehän oli aika näppärän näköinen kuvio, että siinä pallo liikkui yhdellä kosketuksella äijä toiselle ja sitten loppujen lopuksi mulle, niin siitä sai sitten hyvä syötä suoraan vedon maaliin kohti ja Veska oli vielä ihan väärällä nurkalla, niin oli aika helppo upottaa sellaisesta syötöstä. Ja toka maali tuli sitten kans ylivoimalla, että siinäkin oli ehkä vähän jo onnea mukana siinä kuviossa. Montoni ehkä haki jo omaa ratkaisua, mutta ei tullut ihan lapaa, niin laittoi sitten jalkojen välistä syötä mulle. Niin siitä oli helppo laittaa siitä keskeltä ja pitää lähteä ajan rauhassa tähtäillä. Ja kolmas maali nyt oli aika semmonen tahtomaali, oli vähän pikkasen vitutti, joka oli pari maalia ottanut kenttä omiin siinä peliaikana ja viikassa eräs päästettiin kaverit tasoihin tosiaan. Ja sitten just oli ylivoima siinä loppumassa, niin pääsin semmoiseen irtopalloon vaan ja siitä vaan väkisin lähiänkeen maalille päin ja rystyllä silmät kiinni ja sinne päin ja kädet kattoo. Hyvä fiilis, kun päästiin vähän palaverissa purkaan tunteita. Mä luulen, että se auttoi aukoisen näitä henkisiä lukkoja ja taktisiakin lukkoja. Hyvä fiilis. Mulla on takki tyhjä. Ei kuuma. Nyt onko peliin valmistautunut? Ei enää haastattelut medialta. No pitkästä aikaa mennyt ja nyt alkanut taas pikkuhiljaa luistaa pitkän injurin jälkeen. Luottavaisin mieli kyllä perjantaina. Alkaa kulkea pikkuhiljaa. Näillä. Nyt on aika myöhään. Hyvin on jaksettu tänään tää pelaajat. Kiitos siitä. Kello on 10:30 keskiviikkoiltana ja synkkä marraskuinen ilta ja pitkään painettu täällä ja hyvin löytyi puhtia silti. Siitä on hyvä jatkaa. Mä nyt suihkuun. Yo girl, I've been peeping you for quite some time. Finally got the nerve to see if you can. Taaskas tulee kuvaa. Nyt vähän taas vituttaa. Mikä sua vituttaa? Ei vaan toimi homma. Eikö tänään ollut ihan kiva? Ei oo. No mitä kommentteja? Ei homma toimi. Ei oo palasit kohdillaan. Mitäs mieltä Nikke on? Pelaaminen on vitusesti. I said. Joo, ollaan tässä vieraspelimatkalla perjantain PSS vastaan menossa pelaa tuonne Porvooseen. Täällä on tämmönen ihan perusajosää, että saa nähdä, onks jätkät ajois paikalla. Tullaan hallille. Perjantai ihan ylivoimainen pelipäivä. Viikonloppu alkaa sen jälkeen. On siisti lähteä voittokainalas helvettiin tuolta. Porvoohan on aivan huikea meistä pelata. Et siellä on olosuhteet viimeisen päälle laitettu. Ja innolla odotan, katsotaan mitä tapahtuu. Se on vähän ihmeellisesti pelailee vastustajakin, että välillä hävii 10 maalilla välillä voittaa. Saa nähdä mitä tapahtuu. Tämähän on eka peli sen jälkeen, kun me vähän pidettiin yhteistä palaveria jengin kanssa ja käytiin läpi alkukautta ja katsottiin vähän uusia ideoita, niin saa nähdä miten ne toteutuu tänään. Katsotaan sitten pelin jälkeen mikä on homman nimi.
Niikka on kyllä maailman ainut jätkä, joka hioo rykäpuoltakin. Kenialainen. Mä en saa syöksiä tonne, tänne enemmän. Mä en Yes. tiedä kummaa voida pelaa. Tamilla on erilainen tyyli, kyllä tää tulee nopea. Ikävä tollanen niinku otetaan enemmän kerralla. Ai nyt saa laittaa. Keskitytään siihen touhuun. Minkä niinku keskittyy? Tää menee tunteen. Niin toi vaikuttaa. Nyt menee. Mihin toi vaikuttaa? Kikkaan. Jos tulee maaleen, niin voi vittu. Okei. Noniin, vakavoidutaan sitten ja ruvetaan viimeistään nyt keskittyä peliin. Ei tulla vittu tänne asti oikeesti. Ei olla tultu. No niin jätkä, fokus on siinä toista kertaa noin ikusen meidän päälle. Me ollaan ereillä vittu alusta. Peitetään vetoja. Tekee sitä niitten hassuttelua, niin antaa tehdä vittu. Isketään taululla ja pidetään niukasit kouluun. Hyökätään fiksusti. Ei noin sitä palloa. Saa tulla vaihtoa, vaikka jos tehnyt älytään vetoa tai toivotaan tuolta. Nöyrästi vaan. Jos on mahis pistää vittu kunnon niitti, niin pistetään sit. Jos tulee niitä tilanteita, niin vittu laitetaan. Ei hävitä niitä. Tää on sitä paras peli. Kolmoseen kumiin. Kamo! YK, ko! Jätkä! Väijät! Puhtaasti, puhtaasti! Hyvä! Come on. Come on, Nikke! Sisä. Hyvä Sami! Loistavaa, hyvä Kympe! Pitää vedää. Oi! Pinnoja mettä. Jumalauta. Ne tulee ne pinnat, jos ne tulee vaan vitutalla kukaan. Otetaan hyvä kulki. Yritään siihen mitä sulla on. Vaihdetaan se niin, että veisää nyt vaan. Hyvä vaihtaa aina silleen vastustaa. Ei yritä edes puolustaa, niin nyt naulataan niitä häkkejä niin vitusti, kun niitä vaan tulee. Ei ne tuu sitten, ei tietää, että mitä järkeä. Rauhassa ei ole pakko tehdä maaleja. On ihan sama miten ne tulee, jos me ollaan niin paljon parempi, että se on aivan vitusti. Ja viimessä on ihan vitusti tilaa. Kama kuulitee! Kolmosen kumiin. YK, ko! Okei! Jep! I started this on GTL shit. Gym tan and laundry. You gotta stay fresh with it. Yeah. It's time to beat that beat up. Beat that beat up. Beat that beat up. Beat that beat up. Come on. Beat that beat up. Beat that beat up. Beat that beat up. Beat that beat up. It's time to beat that beat up. Beat that beat. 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 It's time. Yo, I
Anytime I'm DJing, there'll be a hot ass girl, but she got an ugly ass friend. Come on, man. I ain't got no time for that. I'm only dealing with 9s and 10s, not no 3s and 4s. So if you're trying to get into my DJ booth and you trying to come home with me, DJ Pauly D,